Ow. Ay. Yksi. Voi. Yksi. No kaksi. Seitsemän. Kahdeksan. Hieno. Kaksi. Yhdeksän. Seitsemän. No niin. Kuusi. Kolme. Yksi. No niin. Pää. Rubiini. Hei.
Oi mit. Töl. Voit itses. Syn. Hemu. Pystytkö näkemään, missä mikin kukka oli? Näpäytä sitä, jonka luulet sopivan, ja vie se kirjaan. Hyvä! Tuo juuri on! Hyvä! Se on... Aivan! Se on... Oikein! Tämä on... Oikein! Sen nimi on... Aivan! Tuo juuri on... Loistavaa! Löytämäsi kukka on... Loistavaa! Löytämäsi kukka on... Tuo sopii täydelleen. Se on... Oikein! Tuo on... Se on se. Sen nimi on... Se on. Sen nimi on... Hyvä! Se on... Hyvä! Tuo juuri on ketoarvokki. Mennään näyttämään. Kaikki kukkani ovat mennyttä. Mutta mepä olemme. Onko se? Voitte valita. Tuo. Meidän tä... Vä?
taas! Nähdään! Hattivatit ja minä olemme oikeastaan jo tuttuja vanhastaan. Tällaisissa tilanteissa on oma vaaransa. Vaaroja! Haa, missä, missä? Ai! Hähä, senkin piimäsillit! Idioo! No juu. Oi, sekä. Nyt ne tulivat levottomiksi. Katso, mikä niillä on. Haha. On aika lähteä. Muumipappa! Huus! Se! Fredriksson! Rakentaa! Huus! Mutta mitä sitten? Rontti Edward, joessa. Huus. Tarina jatkuu. Merenhuiske. Oo. Jatkoa.
ui. Muumipappa, muumipappa. Meikäläinen. Se siitä. Jatkoa seuraa. Hemulin täti, tahmatassua. Hus. Muumipappa. Hus. Ai. Pelottelee. Neo. Sitten. Fredriksson. Lentävän meren huiskeen. Husko. Se siitä. Sitten. Lentävä meren huiske. Ah. Se siitä. Paras. Rontti Edward. Neo. Se. Ja. Muumipappa. Meikälä. Se. Ha ha ha, la la la, la la la, hey ho. Kip. Kippis. Totta. Kohta saatte nähdä. Hei. Hyvä. Autetaan nips. Typerä kivi.
Kotsoti lakka, mansikka, mustikka, karviainen, vadelma, karhunvatukka, kirsikka, viinimarja. Ja keskellä puolukka. Muistatko klikkaa ne. Karviainen, mansikka, karhunvatukka, viinimarja, puolukka, kirsikka, mustikka, lakka, vadelma. Hienoa. Olet... Vähän lisää säveliä, niin laulusta tulee hieno. Todella. Onpa va. Eikö? Nyt taikuri riemastuu. Lähde mukaan. Nyt lähdetään maailman ääriin. Se ei ole niin suuri kuin kuvittelin. Enkä ilahtunut siitä niin kuin kuvittelin. Mitä minä sillä edes teen? Mitäs nyt? 1000 tulimmaista.